The rope, along with the stick, are two of mankind's oldest tools. The stick to keep the bad away, the rope used to bring the good towards us. And so on, and once so on. There was an explosion. A bang which gave birth to time and space. Once there was an explosion. A bang which set a planet spinning in that space. Once there was an explosion. A bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. Rain, heavy bones, dirty hands, sweaty clothes, the routine that I've learned to understand and know. Play my tricks, fret your mind, rest your head on me. Shut my eyes, I'm not here. Some mistake, don't be so serious, don't be so serious, don't be so serious, don't be so serious. No! Ah, great. Ah, fuck. Ah. Huh, mikä alku. Morjesta. Hei, se on Raatokainen tässä.
Ja jos nyt on käynyt semmonen tilanne, että sinä tosiaan katsot tätä videota Meikäläisen YouTube-kanavalta, se tarkoittaa sitä, että Meikä on pelannut tätä peliä jo huomattavasti pidemmälle kuin mitä just nyt tässä nähdään, ja olen todennut, että tämähän on sen arvoista matskua, että kyllähän tää pitää talteen laittaa ja vieläpä ihan julkisesti katseluun. Pelaamme siis Death Stranding-nimistä peliä ja sen Director's Cut-versiota. Minä tiedän tästä pelistä hyvin vähän. Ja juurikin siitä syystä haluan aloittaa tämmöisen kokeilun, että sen verran siis tiedän, että tämä on todella mystinen peli niin kuin pelimekaniikoiltaan ja varsinkin verrattaessa Kojiman edellisiin tekemisiin, niin. Mut se mitä mä oon tästä lukenut ja ymmärtänyt, että jakaa jengin mielipiteitä kyllä tosi voimakkaasti ja haluan ehdottomasti nyt kokeilla, että kumpaanko leiriin minä menen. Niihin, jotka ymmärtää, vai niihin, jotka ei. Fuck this. Faktis sanoo Norman Reedus. Ja fuck me, että näyttää hyvälle tää ympäristö. Terve. Noniin, ei muuta kuin laukkua kätöseen ja... Cargo for the smart truck delivery order acquired. Selvä. Transfer cargo from hand to back. Asia kunnossa. Tarvitaanko me karttaa tai jotain sen tyylistä? Vittu, että on komeen näköistä. Morjens, tonne pitäisi päästä. Okei. Juu, mulla on tällainenkin. Sanoiko se muuten, että 2/4? Missä mulla on niinku... Eihän mulla nyt ole vaan jäänyt tänne mitään. The order tray can scan for cargo tags. Every piece of cargo has tag attached. No. Mikä tuo ääni on, mikä kuuluu täällä? Kuuluuko se vaan tästä mun... omasta selästä? Central North City. Tuolla näkyy Smart Truck. Selvä. Hyvä. No niin, sit kun joku kertoo, että mihin hittoon pitää mennä. Olisiko tän? Okei, hyvänäköinen tunneli siellä. Vai mikäli en luola onkaan. Jumala speedero, että tää näyttää hienolle. Siis meikähän rakastaa kaikkea todella niinku... varsinkin visualiteettien puolesta kryptistä. Meininkiä. Siis tämähän on tosi luonnollisen näköistä ja siis todella fotorealistisen näköistä tämä tekstuuri tässä niin kuin ympärillä, mutta sitten kun katsoo tuonne horisonttiin, niin rupeaa näkymään vähän ei niin perinteisen näköistä rakennelmaa. Sam. Okei, Sam. Nice to meet you, man.
What? Johan. Hän näyttää yllättävän hyvältä suhteessa, että ajettiin helvetin kovasti moottoripyörällä äsken päälle. Taas tätä sankaria, joka kiipeilee meidän luolan katossa tällä hetkellä, niin en halua nähdä yhtään ton enempää. Toi riittää kyllä, kiitos. Ihan silleen ok, siististi ohjattu kyllä nämä kaksi ensimmäistä sinematikkiä, mitä tässä on kerennyt tulla ensimmäisen vähän yli 10 minuutin aikana. Morjens. Entä meinaa itkettää koko ajan? Toki jos katsoo mitä vaikka linnuille käy, kun tuo sade alkaa, niin varmaan paljon itkuaiheita löytyy tästä maailmasta. Oho! Kyllä on. On kyllä. Wow. I think they're gone. What the hell? Didn't mean to grab you so hard. Tears. A chiral allergy. So, you have dooms like me. I've got the extinction factor, but I think you got me beat. What's your level? You can see them, right? No, but I can sense them. Level two, then. What are you doing here? Trying to stay dry. Same as you. Time falls let up. My name is Fragile. Yeah, I've heard of you. That right? Sam Porter Bridges. The man who delivers. Yo, okay. Lounashetki niinkö?
cryptobiota day keeps the time fall away. Cryptobiote. Ja tosiaan itkeminen on siis allerginen reaktio. Ja heillä molemmilla myös joku konditio nimeltä Dooms. Wanna come work for me? Must be tough out here on your own. Yeah, I thought Fragile Express had plenty of people. Plenty of traitors. Not much left of us now, save for a few honest folks. And on top of that, not much left of me either. Got soaked from neck to toe. I can't help you with that. I make deliveries, that's all. This is Bridges Central Dispatch. Freelance contractor Sam Porter Bridges. Receiver is standing by for drop. Headed into town. Watch yourself. Those things never stay gone for long. The time fall fast forwards whatever it touches. But it can't wash everything away. The past just won't let go. I'll see you around. Sam Porter Bridges. No joo, kyllä jos tuommoista sinematikkiä tulee enemmänkin, niin kyllähän tota kahtoo. The blood and stamina go gauges. The red bar is the blood go... Vitsikö, en tiedä muista yhtään tuo lausta. No punainen on veri. When it reaches zero, Sam will die. The blue bar is the stamina. As this thing depletes, Sam moves more slowly and maintaining his balance is harder. Veri, stamina. Eli hela ja stamina. Okei. Okay. Okei. Okay. Mä oon speedro, että niinku... Ihan suhteellisen hyvälle tuntuu, että pääsee niinku... Lähetään vaan tonne. Lähetään vaan. Vittu, että näyttää hyvälle. Jos äänimaailma on... Jotenkin tikkaan siitä, että vaikka en normaalisti tikkaa, kun tavallaan ylikorostetaan ääniefektejä, mutta jotenkin Kojimon peleissä on aina ollut semmoinen, että just kaikki, varsinkin tommonen niinku tän äijän liikehdintä ton sinematiikin aikana, miten siinä korostetaan niinku kaikki, joka ikistä askelta ja joka ikistä narinaa, mikä tuosta haalarista lähtee. Tuo sen kaiken tapahtuman jotenkin todella lähelle. Kun on vielä niin helvetin hyvän kuuluisia nuo kaikki ääniefektit. Kovalla laadulla tehty. Smart trucks. No niin, ilmeisesti voinko mennä persmäkkeen? Aivan, molemmat liivasimme pohjaan, niin saadaan piettyä paketti kasassa. Oletko sinä se nyt, joka lähti tuolta luolasta juoksi? Onpa... Ei ole sattumalta jätetty siihen polun varten sit. Ei terve. Kyllähän tämmössä maastossa kuskaa paketteja ihan joku se jos toisenkin.
Tähän sieltä löytyy. No, ehkä me mennään vaan nyt kohteeseen. Tiedän, että mun pitää päästä tuonne toiselle puolelle ja sinne tuskin tästä pääsee, mutta pakko tulla kattoo, että mitä toi meinaa, ja tostahan toki pääsis sitten jonnekin seuraavaan mestaan. Mennäänhän vielä uudestaan vesistö yli. Jaksaa. Mikä sinne sudenkoreen? Cool. Try standing still. This should cause the cog to refill slowly. Okei. Run, stop running. Laitetaan pikku hölkät tohon loppuun. Central Knot City. Oh, hyvissä ajoin tulee skannerit päälle. Vähän tuuleksi. Reaches CDT. Hyvä näköinen auto. Päästäänkö kruisaan? Tulee vähän tuosta Metal Gear klangia näistä rakennelmista. Okei. Okay. When you see the X icon, you will need to hold down X. Okei. Okay. Note that you will also need to hold down buttons other than X, for example. Selvä. Make delivery. Deliver requested cargo and cargo dropped by others. 2 pieces of new cargo, 16.5 kiloa, can be delivered. You may select partial delivery to submit required cargo currently in your possession and return with the remainder when convenient. Once the cargo submitted meets or exceeds requirements, you may designate the order complete at any time. Partial delivery possible. Tos tämäkin, että mihinkään hitto mä hävitin ne loput. Lumeekset. Kai ne olisi sieltä löytynyt, jos olisi ehtinyt, tai en minä ehti. When delivering cargo for an order requiring a specific number or amounts of items, you will be given the following options. Complete order, hand over any required items currently being carried, and consider the order to have been completed.
partial delivery, hand over any required items currently being carried, then go back to acquire more. Mitäkö tässä nyt halutaan? Partial delivery. Delivering cargo. What took you so long? It's not like the legend to come in late. Had to wait out the storm. Lost my bike and some cargo. Sounds like you've been through the ringer. You're running behind, but the cargo is still all right. Good work. See you next time. Aivan, se laskee maan kokonaismatkan ja antaa siitäkin sitten vielä jotain. Delivering is what I do. Achievementti tuli, joka ei toki sinne videolle nyt näy, mutta... Okei, arvosana B. Olisi voinut mennä huonomminkin. Toki ei tuossa nyt varsinaista mitään superhaastetta vielä ollut, mutta voin kuvitella kyllä, että kun maasto menee eeppisemmäksi, niin varmaan tulee. Ja toki hardillahan me pelataan, eli toiseksi vaikeamman. Jääpähän sitten vielä jotain lisäarvoa, jos ensinnäkään päästään ensimmäistä kertaa läpi, saati sitten tekee mieli pelata joskus uudestaan. Okei. Vähän nyt meni ohi, että teenkö mä sitten lopulta sen partial delivery vai en. Tuo näytti aika completediltä kyllä. Noni. Ai, se vielä nousee se koppa tolle. Aika cool. Igor, Bridges Corpse Disposal. Sam Porter, I presume? Right. Not the touchy-feely type. Jacob has said you had some kind of phobia. Bridges Corpse Disposal? What happened? Look, gotta get a move on. I'll explain as we go. Come on. Corpse Disposal. Onko nää ruumisautoja? Tai no varmaan ihan yleis kuljetusautoja, mutta... Hoituu myös ruumiit. Incinerator. How long since he flatlined? We don't know the exact TOD, but I'd say it's been upwards of 40 hours. He wasn't quarantined. Not sick. This is a suicide. Oh, Jesus. We're just lucky we found him at all. Got him on ice ASAP, but who knows when he'll go necro. Where are you taking him? Closest incinerator's to the north. This route's crawling with PTs. Sure you can't use another? I wish I could, but there's no time. Then just burn the poor bastard right here. Put all that Kyrillium in the air so close to town? Can't do it. Better that than trying for the incinerator. Hey, we can do this. We just need someone like you with dooms. Someone like me, joka siis havaitsee nämä BT:t, eli nämä mörkölliäiset, niinkö? Well, he's already in the first stages of necrosis. Ja mitä hän hittoo sitten? Okei. Okay. So how about it? Can we count on you? Then Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter. Sam. Just Sam. And I can't spot BT:s. Just sense them. That's why we came prepared. A bridge baby, huh?
With its help and you, we'll be able to stay one step ahead of them. Joo, tämä mä oonkin nähnyt jossain. Ihan mielenkiinnolla odotan lisää infoa näistä. You are plugging into the other side. Freaks me out too. Roll out. Produced and directed by Hideo Kojima. Ei jää kyllä epäselvyyttä, jos on hänen tuotoksiaan seurannut ja kahtonut, mitä tässä pelissä on tapahtunut ensimmäisen puolen tunnin aikana. Ei tee ihan joka pelikehittäjä maailmassa tämän näköistä kamaa. America is a country. Anybody could go anywhere they damn well pleased. No need for couriers like yourself. We had highways, airplanes. Hell, you could even visit other countries. Hard to imagine it now. As you can see, the Death Stranding poked us full of holes. Fucked us beyond all recognition. And if you were lucky enough to survive, the Timefall came and washed you away. Then those freaks from the beach showed up. Worlds of the living and the dead all mixed together. And that's when folks started holing up in the cities. Couriers like yourself got put up on a pedestal. Son of a bitch. Rainbow! Se ei ole vissiin hyvä juttu tässä maailmassa. Oho. Much further to the incinerator. This guy's about to pop. Shit. We're up to cut to the BTs. Well, that's not good. Huomattavaa, kun voi ohjata tätä kameraa tässä samaan aikaan. Joo, hyvin näkee. Wow. Ai että. Suhteellisen rento herätys tulos niille, ketkä tuosta vielä herää. No säämmähän nyt ainakin on meistä tuolla vielä.
Ai saatana. Mikä paikka. Shit. Okei, miksi meri näyttää tolta, miksi ruumiille käy noin? Täältä tapahtuu! Se sinä et ole. Vittu tää helvettiä. Tää olisi tekstimuodossa paperilla, mitä just tapahtuu. Olisi mielenkiintoista lukea näkemättä tätä. Joo, hän vissiin tietää, mitä on tulos. Ja suhteuttaa tekonsa siihen. Tuo mitään... Tuo mielipuolista meininkiä. Aivan mahtavaa siis. Samaan aikaan aivan kauheeta.
Yo. Mitä sillä on kaunita muistitikkuja kaulassa? Joo, tämän kuvaan hämärästi muistan jostain. Olisiko ollut tyylin pelin julkistus traileri joskus aikana. Aiheuttaa ihan samanlaisen reaktion kyllä nytten kuin silloin. Kyllä ei oo näin erikoista ensimmäistä 40 minuuttia pelissä. Ei tuu ihan heti mieleen. Anteeksi. Hei. Woman, don't go there. Not a good idea. Ei varmaan ihan helppoa animoida hiuksia vedessä, kun hiukset tuntuu muutenkin olevan niin vaikeet. Joo. Aha. Repatriation. Sam is a repatriate, meaning that he can return to life from the place known as the seam when killed. In the seam? Follow the strand. Ah, to guide Sam's soul to his body to bring him back. Follow the strand. Death stranding. Sanotaan nyt vaikka silleen, että I'm intrigued. Savox kiinnostelee vähän suotannasti, mitä tässä on tulossa seuraavaksi. Pääsinkö mä nyt sinne vai enkö mä pääse? Kato Mikkelsenin matsihan se siellä. No, varmaan aika pientä suhteessa, mistä just tultiin, että vähän oksentaa mustaa limaa ja toukkia. Pahemminkin olisi voinut käydä. There was an explosion. Juu, niin. Bang, which gave rise to life as we know it. And then
came the next explosion. Indeed, it did. An explosion. That will be our last. Eipä ole tämmöistä peliä tullut koskaan pelattu. On kyllä käsiin kosketeltava tunnelma. Melkoisen kryptinen story tähän asti. Toki kun sen purkaa niin kuin perus pykäliin, että okei, jes. Silloin kun sade not good, elää paljasta ihoasi sateelle. Meillä on myös Dooms, oireyhtymä, tai mikä ikinä onkaan. Ja jos joku kuolee tässä maailmassa, niin viekää sinne jumalauta uuniin ennen kuin käy näin. Terve. Joo, kyllä en uskalla painaa resume game, kun en tiedä montako tuntia menee ennen kuin tulee seuraava tauko, No itse asiassa painetaan, koska pakkohan mun on pystyä pausettamaan johonkin. Katsotaanhan tämä nyt vielä tästä pois, saahan se sinne pyöreiseen tuntiin varmaan menemään sitten tämä kokonaiskesto. Episode 1. Bridget. Oh, you're awake. So, how does it feel to be back in the world of the living? Don't worry. I'm a doctor. Well, a coroner, originally. Sinähän on itse Guillermo? Del Toro. Melkoisen ansioitunut elokuvaa ohjaaja. I'm well acquainted with the dead. Not like you, of course. Contrary to the name, I've never actually died. I would advise against that. I'm no expert, but I can assure you it's for your own protection. See? So I'm a prisoner. These aren't handcuffs. They're cutting-edge devices that keep us all connected. Us? Oh, us. Yup, Bridges. Humanity's best hope for the future. Or avoiding extinction, if you prefer. Right. Where am I? What time is it? Watch me. Try pressing it against your skin. Like this. Relax. That just means your body's got a good connection to the cufflink. Look, look. The cuffs will watch over you 24 hours a day. That is to say, we will. We're here to help. What the hell? 2 days? During that time, we took the liberty of collecting fluid samples from you. You're a repatriate. That makes you very special. What happened to the CD guys? Central Knot was obliterated in the annihilation. Game over, man. Place is a crater. The only ones to get it continue were you. Oliko se tommonen Metal Gear-tyylinen Game Over, vaikka toinko väärin? It's been marked for disposal. Didn't work anymore. Why keep it? We lost everyone. Not just corpse disposal. My team, HQ, all of Redefort, every soul in Central Knot City. We're at our base, in Capital Knot City now. Or should I say,
our new headquarters. Sudbury seemed the logical choice. But our implementation team has been decimated, and there's only so much they can do in 2 days. Things here are a mess. Fortunately, the director and his support team were out of town at the time, so the chain of command remains intact. I hate to do this so soon, but I have a job for you. This stencil is from when you repatriated? What's the other mark from? A clingy woman in a cave. I see. Aphanphosmophobia. No wonder you were out there alone, where no one could touch you. I'll try to be more careful, Sam. So, the job is an urgent delivery. I need you to bring the president some morphine. What president? America's gone. You talking about the mayor of Central Knot? No. Not the mayor. America lives on, Sam. The president is in the final stages of cancer, in critical condition, but there's still time. Why me? Look, Sam. Do as I ask, and I promise it will all make sense. Why don't you do it? Because I'm not really here. Yeah. Apologies. This is just a chirogram. And here, come the tears. Allergic reaction to the chiral transmission. I'm actually over in the isolation ward in the big triangle building. Here is the morphine. Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter. Come on, you got morphine there. What's this about? Tell me the truth. Miten vie nää sopimukset, kun joku vaan aina sanoo mulle, että me ollaan nyt sopimuksessa. Okei, joo. Wants to see you in person. Are you really about to say no? Very good. I'll see you in the isolation ward. No niin, looginen seuraava duuni. Vie presidentille morfiini. Selvä homma, selvä homma. Eipähän siinä. Jumas. Päästäänkö ohjaksi? Verifying ID. Clear. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Kiitoksia. Kiitoksia. Joo. Metal Gear Solid 4:ssä oli muistaakseni jonkun, jos en muista ihan väärin, 11 tuntia välivideoita. Tästä 55 minuutista on ollut ihan hyvä määrä videoa, mutta on hyvän näköistä ja kuulosta ja sisällöltään rikkaan, joskin aika kryptisen olosta kampetta, että mikäs tuossa. Joo. Postman Sam lähtee sitten vissiin roudaamaan kamaa. Käy vähän moikka presidentti. Se nyt on. Eihän siinä. Joo. Tosiaan. Onhan peli. Enpä sano muuta tässä kohtaa, kuin että pakkohan tää nyt on kahtoa ainakin hetken aikaa vielä pitemmälle, että mitä helvettiä tässä seuraavaksi tapahtuu. Wow! Yes. Kiitos, jos olet jaksanut seurata mukana. Ja toivon mukaan tuut ihmettelemään seuraavankin osaa, että mitä siellä nähdään ja kuullaan. Come on, palataan siellä. Kiitti. Moi.